ne testikselle akan vieraaksi tulee TP 47 tuolta Torniossa. Ottelu silloin alkaa 18.30. Tänä hapa Borg City vuonna 2022 osaottelu niin alkaa kello 19. Kentälle tullessa me teille varmaan jäättiin näille tämmöisiä muttia kannustusjoukkoihin liittymislomakkeita, joilla te voitte liittyä se annan kannustusjoukkoihin ja täyttämällä siinä tiedot ja palauttamalla eri ravintolapisteisiin täällä näitä lappusia, niin osallistutte jopa kuukausin arvottavien 4 hengen VIP-pakettien arvontaan. Eli ainakin VIP-paketti tarjoiluinen, niitä joka kuukausi arvotaan 3 kappaletta. Ja seuraava tämän kuukauden liittyneiden kesken ne arvotaan tuossa Akakorssiti voimaluokan yhteydessä. Ja voittaa sitten itselleen tämän 4 hengen VIP-paketin tarjoiluinen VIP-tilossa. I'm going to go to the hospital.